Joo, Sampsa tässä edelleen joo. Niin sitten Pisara-yhdistyksestä mä ajattelin se periaatteellisen juttuja, että kun se on niinku estää niinku risti-invalidit ry, tarkoitus on estää vierautumasta ihmisiä Jeesuksen Kristuksen lähimmäisrakkaudesta ja sen käytännöistä tässä yhteiskunnassa. Kun sitä ei enää nykypäivänä huomaa, että mä on tarkoitus edistää tätä asiaa. Periaatteessa tämä on musta hyvä asia ja niin miten sen kertoisi kaikki, miten tunnen. Juu. No kumminkin sellainen on nyt perusteilla ja kyllä mä saan sen pystyä, vaikka ei Kati suostuisikaan. Pitää ottaa joku kolmas siihen sitten mukaan, jos ei Kati suostu, mutta en usko, että kun ei ole mitään järkevää syytä, että miksi Kati ei suostuisi tähän. Joo, ja se sosiaalinen toimintahan tämmöisellä yhdistyksellä on ja ajattelin siihen 20 € jäsenmaksua per vuosi. Se ei ole kohtuuton kuin alle 2 € kuukausia. Rahan keräyshän siinä on se ainainen ongelma, että miten yhdistys rahoitetaan ja toiminta rahoitetaan, kun pelkkä rekisteröintimaksu on 150 ja tulostimet ja tietokoneet ja ohjelmat pitää laittaa vielä, niin nekin tulee maksamaan ja itse ei ole enää niin kotinörtti, että pystyisi tekemään. Rahasta tulee ongelma, mutta se on arkipäivän ongelma. Joo, tästä tämä homma lähtee nyt liikenteeseen ja yritän kehitellä sen parin kuukauden aikana saada rekisteröityä. Nyt on 9. heinäkuuta, jos elokuun 9. päivää saisi asti rekattua tämä ja yhdistyksen säännöt mä oon kirjoittanut jo, niitä pitää vielä vähän muokkailla ja näin poispäin, että ja rekisteröinti sitten laittaa sille voimaa jo, että saa se yritysnumero ja mä laitan siihen kaikki arpajaiset ja tuotteiden myynti ja rahankeräykset ja muut tällaiset, että tuskin niitä ihmisiä kiinnostaa tällainen aihe, että vaikka tämä on tärkeä aihe, niin minun mielestä tärkeä aihe, koska nykyajan ihmiset, kun uskonnon opetus on laiminlyödään koulussa, suvivirsiä kielletään ja muuta, niin se on sitä mitä on jo. Täytyy panna vastavoimaa niille vain ja katsoa, että mitä saadaan aikaiseksi. Kiitoksia, että katsoitte taas. Hei hei.